Moikka! Mä teen nyt pitkästä aikaa häkkiesittelyn ja nyt tulee joulukuun häkkiesittely. Eli meillä on tullut tämmönen kyltti tähän, niin kuin näitte just viimeksi siinä videossa. Ja meidän kaneilla oli jossain vaiheessa tällaiset heinätelineet, mutta nyt ne on taas vaihtunut takaisin palloihin. Ei ne häkit silleen kauheasti on muuttunut, mutta nyt mun pitäis mä just niinku siivosin. Elikkä tämä on tällainen. Mä nyt kuvaan sitä silleen, että kaneet pääsee kauheasti ulos. No mutta kuitenkin, tossa on toi pallo. Sitten tossa on toi mikä toi on? Se suolakivi, mikä toi on. Sitten on sitten on vesipullo. Ja se on nyt tullut tähän rakoon. Sitten sillä on ruokakuppi. Itse kani, hei, tule sieltä nyt. Eiku, älä tule. Sitten on toisen pesäkuppi, ihan normaali. Mutta tämä pohja on vaihtunut. Ja sitten on tullut tollanen, tommonen, mitä noin, puupellettiä. Tai mikä se nyt onkaan. Sitten on roopen, se on nyt vähän sotkunen. Ja mä kerron sit, jos se on varmaa, niin sitten kun se on varmaa, niin mä kerron, miksi se on sotkunen. Niin tähän se on tiputellut heinää vähän tosta noin pallosta. Ja muuten jossain vaiheessa tulee semmonen video, miten WC kouluttaa kani. Tai tälleen, miten se tulee vesäsissiksi. Ja joo. Elikkä niin, se on tiputellut tosta heinäpallosta. Ja toi heinäpallo on nyt hyvin ton kakalatikon lähellä. Sitten on tuolla on toi kani makoilee. Niin, sitten on toi mikä toi on? Ruokakippo. Ja siis nyt niillä on taas noi posliiniset ruokakipot. Sitten on toi koppa. Sitten sillä on tämmönen keppi, minkä se just puraskeli. Sitten on toi suolakivi tai mikä toi on. Sitten on vettä, mikä pitää just täyttää. Ja sitten se videossa tullut. Ja mä pistän nyt salaman päälle, koska muuten ei näy. Elikkä täällä on käynyt Roope vähän tuurimassa. Mutta mä voin sanoa, miten sitten tän voi tehdä. Tänne mä oon laittanut heinää. Se on tuolta, kun on toi kylppärissä, on sellainen, mikä voi laittaa seinään shampoille paikka. Niin nyt mä laitan sitten heinille. Se on tosi hyvä oikeesti. Se mikä voi kiinnittää seinään. Sitten siinä on yksi jogurttinappi. Sitten toi oisko ollut joku joulukello, minkä ne sai. Joo. Sitten on tää porkkanalelu. Tää on sen takia leikattu. Ne ei oo siis syönyt sitä, vaan se on leikattu, kun se oli silloin siellä matkalla mukana. Niin ripa sitten pissasi siihen, niin sit se oli pakko leikata silleen, koska se muuten olisi haissut niin paljon, että sitä ei olisi voinut edes pestä. Ja sit se on vähän tuurittu tätä ja tällainen. Ja sitä on vähän syötykin, mutta kyllä se on ihan hyvässä käytössä ollut. Nyt kun on talvi, nyt tonne ulos ei kunnolla oikein näe. Mut sit siellä vieläkin sijaitsee se häkki. Mutta nyt sinne ei voi oikein mennä. Mutta eihän se nyt haittaa, kun meillä on kaneet saa juosta täällä vapaana. Ja ne menee tosi useasti tonne saunaan. Ja joo. Eli tällainen oli tää tällä kertaa. Nähdään ensi videossa. Moikka! Tästä on tullut oikeesti kauhean vanha. Se makaa koko ajan tuolla ja saatte vaan arvuutella. Voi olla jotain ihan niinku hulvattomia. Et ei välttämättä se ole totta, mutta voitte arvuutella.